Terveisiä Vähikkälän koululta. Meidän koulu täytti juuri 145 vuotta. Koulumme sijaitsee Janakkalassa Vähikkälän kylässä. Tällä hetkellä koulussamme on 29 oppilasta 1.–6. luokkaan 2 opetusryhmässä. Saamme nauttia ihanasta luonnosta välituntisin ja hyödyntää sitä opetuksessa. Koulumme on superaktiivinen. Tässä näkyvillä jotain tämän lukuvuoden tapahtumien helmiä. Meillä on melkein joka päivälle kerhoja koulun jälkeen. Kaikilla ykkös- ja kakkosluokkalaisilla on mahdollisuus osallistua kunnan järjestämän iltapäiväkerhon Tervoskella. Tässä oppilaiden ajatuksia siitä, miksi meidän koulu on hyvä koulu. Koulumme on rauhallinen pieni koulu, jossa ei ole liikaa oppilaita, kaikilla on kavereita. Meillä on hyvät ulkoilutilat, joista löytyy kivaa puuhaa kaikille ja tarpeeksi tilaa ja metsää. Kouluruokamme on terveellistä. Teemme paljon retkiä ja joka toisena vuonna koulun leirikoulu. Meillä saa pingis, kolis ja musavälkkiä. Järjestämme koko kylän yhteiset kevät- ja joulujuhlat. Mun mielestä Vähikkälän koulussa on hienoa se, että kaikki lapset voi leikkiä keskenään. Että ei ole semmoista väliä, että millä luo toinen on, niin aina syntyy hyvät leikit. Mun mielestä Vähikkälässä on myös hienoa ihanat vanhemmat, jotka on aktiivisesti kehittämässä koulun toimintaa ja auttaa järjestämään esimerkiksi leirikoulua ja kaikkia muita tapahtumia, joita todella Vähikkälässä riittää. Yhteistyö heidän kanssaan on aina toiminut tosi hienosti.